Tervetuloa Digiauton koeajovideon pariin. Tällä kertaa meillä on kuitenkin koeajettavana auto, johon jotenkin minusta tuntuu, että en oikein sovi. No niin, eiköhän tämä asusta käy paremmin. Nimittäin tällä kertaa meillä on koeajoissa niinkin upea yksilö kuin Mercedes-Benz E200. Business-mersuksikin ehkä haukuttu. Ja tämä yksilö on siis facelift-malli. Eli tässä on muun muassa etupäätä muokattu vähän saman näköiseksi kuin A-mersussa ja CLAssa. Ja niistähän minä pidin myös. Eli tämä etupää on tämmöinen hyvin pystysuora. Siinä on iso mersumerkki edessä. Myöskin nämä valot, niin siinä on tosi paljon LED-tekniikkaa. Siinä menee kaksi tuommoista erillistä viirua. Ja sitten siellä on vielä näitä isompia höystetyksiä. Tilat tässä ovat varsin hyvät kuljettajalle. Tietenkin nahkapenkit sekä säätömahdollisuuksia kummallakin puolella penkkiä. Ja ajamisen jälkeen täytyy kyllä sanoa, että se on varsin mukava. Nämä mersut, joita aika paljon käytetään takseina, niin täällä tietysti on tärkeää se, että millaista täällä takana on. Ja tilaa täällä ainakin riittää. Tuulettimet ovat myöskin säädettävissä tänne erikseen. Ja tähän mahtuu kolme istumaan aivan hyvin. Ei ole tässä penkkiosuudessa mitään ylimääräistä korokkeita. Mutta mehän olemmekin kiinnostuneita enemmän tästä ajamispuolesta. Ratti, mahtoratti, erittäin mukava. Tässä on muotoilut kohdillaan. Tästä löytyy myöskin nämä läppävaihteet. Ja niillä pystyy sitten säätelemään tuota. Ensin en meinannut löytää, että mistä on manuaali- tai semiautomaattitilan saa. Mutta sitten loppujen lopuksi se oli niinkin yksinkertaista, kun vaihtaa läpillä vaihteita, niin auto siirtyy manuaalitilaan. Täältä löytyy myöskin puhelimen ohjaukset, äänensäädöt. Ja tästä voi myöskin näitä valikoita sitten selailla. Vaihteen valitsin on täällä oikealla puolella viitsenä. Päässä olevasta napista saa parkin ja sitten pakki ylös keskellä neutraalia ja alhaalla sitten ajoasento. Digiautossa on paljon ollut aina puhetta siitä Sport-napista, että se pitäisi aina löytää. Ja kyllähän se täältäkin löytyy. Ja muuta en siitä kyllä huomannut, muuta kuin että kierrokset hieman nousee. Ja ehkä kaasuvaste on hiukan parempi.
tästä Mersusta pitää kyllä mainita se ehdottomasti, että tämä on erittäin pehmeä ja mukava ajaa. Ja näistä turvavarusteluista niin voisi sen verran kertoa, että peileissä on ensinnäkin semmoiset ledivalot, että kun auto on tuolla kuolleessa kulmassa, niin siihen puoleiseen peiliin tulee semmoinen punainen varoituskolmio. Tässä on ilmeisestikin myöskin jonkinlainen kuljettajan vireystilaa seuraava järjestelmä. Koska mielestäni, kun yhdessä kohtaa katselin näitä nappuloita täällä vähän kauemmin täällä alhaalla, niin mittaristossa rupesi piippaamaan ja käski pitämään tauon. Lasinpyyhkijät on automaattisia, niihin ei tarvitse koskea. Ja sitä en huomannut, että onko tuo kaukovaloautomatiikka olemassa. Mutta se, minkä siitä huomasin, niin kun vaihdetaan pitkille valoille, niin yleensähän pitkät valot räpsähtävät saman tien päälle. Mutta tässä autossa ei, vaan ne liutuvat niin sanotusti hiljalleen ylös. Sitten kyllä taas lyhyille vaihdettaessa, niin se tapahtuu saman tien. Tietystikin ihan turvallisuussyistä. Rauhallista ja sulavaa. Toki sillä mihinkään jalkoihin jää, että kyllä autossa sen verran potkua löytyy. Mutta jos haluaa vähän ripeämpää menoa, niin tässä keskikonsolissa on tämmönen ES-nappi, josta voi siis säädellä tai vaihdella Eco-moodin ja tämän Sport-moodin välillä. Pistetään Sportti välillä päälle. Niin tällöin se käyttää vähän pienempää vaihdetta ja päästää kierrokset nousemaan hieman korkeammalle. Mutta ei se siltikään ole välttämättä se, mitä sitten haluaa, jos haluaa vähän sporttisempaa menoa. Ja sitä varten ovat sitten nämä läppävaihteet. Eli nehän kytkeytyvät päälle niin, että yksinkertaisesti vaihtaa suuntaa tai toiseen. Mittaristossa vaihtuu manuaalitila päälle. Ja myöskin näkyy, että mikä vaihde sillä hetkellä on käytössä. Silloin tietysti voi mielensä mukaan valita semmoisen vaihteen, millä tykkää sitten lähteä liikkeelle.
No koska e-Mersu on vähän tämmönen bisnesmalli, niin vaikka auto saataisinkin kiihtymään nopeammin, niin tuo alusta on silti tehty sellaiseksi pehmeäksi. Joten mutka teillä, niin on se vähän semmoinen, että ei se välttämättä kuulu sinne. Varsinkin pikateillä tämä ekomoodi on kyllä varsin ehdoton. Silloin mennään tasaisesti ja ei mitään hötkyilyä. Täältä alaviiksestä voi laittaa vakionopeussäätimen päälle. Sitä voi ylös ja alas tökkimällä säädellä 10 kilometriä suuntaan tai toiseen. Ja se kyllä toimii varsin sulavasti. Penkin säädöt tässä on varsin monipuoliset. Täällä vasemmalla puolella, mistä normaalisti säädetään penkkejä, niin täällä on sähköiset säätimet tällaiseen karkeampaan, eli selkänojan kallistukseen, korkeuteen, istuinosan kallistukseen ja niin poispäin. Mutta sitten täällä oikealla puolella on tämmöiset rullamaiset säätimet sitä varten, että kun halutaan säätää esimerkiksi täällä reisitukea ylös tai alas vähän enemmän, tai ristiselän tukea voi säätää kahdesta eri korkeudesta, niin sitä varten on täällä oikealla. Ja sen verran monipuoliset nämä säädöt kyllä on, että kyllä kaikki varmasti löytävät oman mieluisen asennon. Mielestäni aika hauska veto Mersulta on pitäytyä jonkun verran tämmöisessä klassisuudessa. Ja tämä on esimerkiksi, täältä löytyy digitaalista kaiken näköistä, mutta tuossa keskikonsolin keskellä on tavallinen kello. Näistä niin sanotuista turvavarusteluista voisin sanoa vielä sen verran, että tässä on myöskin tuo kaistavahti. Jos auto ajautuu liian paljon oikealle, niin auto varoittaa siitä, että jos kuljettaja on nukahtanut tai muuten vaan ei huomioi liikennettä tarpeeksi hyvin, niin tämä Mersu tärisyttää tätä rattia. Ja vaikka ei se mikään nyt kauhean voimakas tärinä ole, niin sen verran voimakas kuitenkin, että kyllä sen huomaa. Sitten lisäksi näin liikennevaloissa huomaa sen, että tähän on lisätty myöskin tämä start-stop-automatiikka. Eli tämä Mersu kyllä sammuttaa moottorin melkein joka välissä. Toisaalta käynnistys tapahtuu myöskin niin nopeasti, että se ei ajoa haittaa millään tavalla.